Hei, olen Lintulan Tintti, ravintola Ainosta ja Reinosta, Tossupahdista. Muutama vuosikymmen on vierähtänyt töitä tehden samassa talossa. Siinä on parannettu maailmaa, jaettu ilot ja surut olohuoneessa joka ikinen päivä. Muutama asiakasystävä on muuttaessaan täältä sanonut, että koskaan he ei tänne enää pala. Ja kuinka ollakaan. Vuosien myötä useampi vaan on palannut kuin bumerangi. Kulkeissaan varmaan oppineet, että ei tämä Nokia ollenkaan hassumpi paikka olla ja elää ja yrittää. Täällä on ihmiset ihmisiä toisilleen. Tiskin molemmilla puolin. Tee jokaisesta päivästä paras mahdollinen. Elämällä on tapana heitellä pieniä ja isompiakin toppautuksia matkan varrelle. Kai se on tarkoitus, että me herättäisiin huomaamaan, että mikä tässä on oikein tärkeää ja mikä ei. Meikä tytön vaakakupissa painaa sille puolelle tämä korona-aika, että osaisin vihdosta viime luopua ja jäädä eläkkeelle. Katella pikkuhiljaa, mitä aika tuo tullessa. Mitä kivoja juttuja. Nuorille yrittäjille, joilla ei vielä ole kokemusta hyvistä ajoista, haluaisin sanoa, että aina on elämässä tasasta ja töissä. On huonoja aikoja ja hyviä aikoja. Mutta sateen jälkeen on aina paistanut aurinko tähänkin asti. Kun Tossupahdin ovet taas aukenee, me nähdään. Hyvää kevättä kaikille. Kiitos.